Euroopan suurimpiin kuuluva autovalmistaja venäläinen AvtoVAZ esitteli juuri päättyneillä automessuilla uuden mallinsa, kokonaan sähkökäyttöisen El-Ladan. Yhdellä latauksella sillä voi ajaa 150 kilometriä ja huippunopeus on 140 kilometriä tunnissa. 100 ensimmäistä autoa lähtevät Etelä-Venäjälle. Ensimmäinen tilaus näistä sähköautoista on jo tehty. Tällaisilla ryhtyvät ajelemaan Stavropolin taksit. Mutta aihetta suurempaan riemuun ei ole. Yhtiön lippulaivat Lada Kalinat ja Priorat ovat yhä maan myydympiä autoja, mutta niiden myynti on tasaisesti laskenut. Yhtiön mukaan kyse ei ole siitä, etteivätkö omat autot kelpaisi. Мы не можем удовлетворить спрос, существующий на рынке. И главная наша сейчас задача – это восстановить объем и увеличить производство, что мы планомерно и делаем. Mutta samalla melkein kaikkien länsimerkkien ja kiinalaisautojen myynti kasvaa kohisten. Lujaa menee myös länsimallien venäläisillä kokoonpanotehtailla. Enää vajaa viidennes Venäjällä tänä vuonna myydyistä uusista autoista oli kokonaan venäläisiä. AvtoVAZ löytää syyn maan johdon linjasta. Благодаря усилиям правительства рынок российский стал очень интересным и растет очень быстрыми темпами. И результат этого усиления конкуренции. Omaa tuotantoa ja tuotekehittelyä tuetaan Venäjällä vahvasti, mutta se ei näytä riittävän, sillä venäläismerkeillä on heikko imagoarvo. Toivo pannaan nyt yhteistyöhön Renaultin kanssa. Я считаю, что эти автомобили, как под иностранными брендами, имеют все шансы быть очень успешными. Venäläistuotannon avuksi voi koitua myös se, että Venäjän WTO-jäsenyys ei helpotakaan länsiautojen hankintaa, sillä niille on suunniteltu käyttövero.